No niin, Marjosta. Tätä on itse asiassa kysytty. Tai kyllä itse välillä tulee kyssäreitä, oli Instassa. Tai jossain niin livenäkin tullut kysymään niin kaverit, niin kuin IRL-kaverit. Mikä sun majan tarina on? Ja mitä tavallaan tämä seinä kertoo tässä ylipäätään? Eli mä haluan taas vähän avata sitä. Laittakaa tykkäys, jos tämmönen video on hyvä. Kommaa tuohon alle mietteitä, jos ei ole jotain mielen päälle. Eikä siinä. Tässä niin kuin 2019 11. toukokuuta meikä sain tämän majan. Mä olin silloin siis 2016 vielä, kun tämän majan sai. Ja nyt pari, no siis 2019 lähti sillä lailla, että tämän majalla oli tämä oli ihan erilainen siis. Tällainen paljon semmoisia juttuja, mitä ei nykyään enää vaikka ole. Kuten se yksi kaappi tuossa ja tuolla yksi hylly ja jos oot kattonut vanhoja majanäyttelyitä yli 19 vuodelta, tiedät, tai siis 18 vuodelta. Eli, eikö 19 vuodelta joo, tai 20 vuodelta, tai sitten tältä vuodelta. Eikö itse asiassa vanhoista, joo. Mut vanhoista, niin kuin, että 19 tai vuoden niin kuin, syksyllä, alkusyksystä oli vielä tässä. Joo. Mutta tosiaan niin kuin siitä se tarina lähti. Ja sitten tästä niin kuin, mutta vasta niin kuin vuotta myöhemmin. Tai itse asiassa 2019 toukokuusta. Joo, 10 kuukautta myöhemmin. Meikä sai idea, että hei, mitä jos vähän niin kuin rupeisi tekee oman näköistä tästä huoneesta. Mitä jos tekisi näin? No, sit mä ajattelin, että yhden piirustuksen vois, koska en mä halua kuitenkaan, että mun huone rupeaa näyttää siltä, että ihmiset rupeaa niin kuin spekuloimaan, että miksi oot sotkenut tai muuta. Mutta nyt nekään mä haluan painottaa ensin, että se ei ole sotkemista. Toiseksi mä haluan painottaa, että se kertoo tarinan nämä seinät. Esimerkiksi tiedätte, että mun seinä lukee Road to Home. Se on sellainen merkitys sillä, että olit missä vaan, milloin vaan, niin aina paluu kotiin. Tavallaan tie kotiin. Home kertoo taas Netflix-sarja Kulmilla. Kun katsoin sitä tässä reilu vuosi sitten. Sitten toi kaari tuolla. Se on niinku elämän kaari. Tai siis niinku siis Borniaan. Mä näytän. Täällä on nolla. Täällä on kakone. Se on vähän niinku Borniaan, joo. Joo, siis se on syntymäaika. Mut hei. Mä siis 2020 vuosi lähti sillä lailla. Tai 19 vuosi ihan päättyi. Täällä majalla ES, mietteni niin ES, 2019. Tähän tein siis uutena vuotena 19 vuonna. Ja sitten tuli 20 vuosi. Tammikuun menti ihan peruskaavan mukaan. Helmikuun lopu sitten mä otin portailista striimaa. Sekin alkoi täällä huoneessa. Sen takia mun lukee täällä seinällä useisiin kertoihin Fortnite. Jokainen tietää, että Fortnite on mun lempipeli. Sekin lukee täällä. Siis Stay Away. Se lukee Post Malone naamassa, mutta se on Nirvanan biisi, sit sen takia se tulee tänne. Tai on tää. Sitten. Joo, siinä oli ehkä ne tärkeimmät tommoset piirustustarinat. Mutta siis täällä on vaan, että mä oon kuullut niin paljon videoita 2020. Muun muassa Jonne Juhan jammailut on täällä. Kaikki mahdolliset siis semmoset. Tää on vaan niin muistaa täynnä tää huone. Ja jokainen näistä seinistä. Lähes jokainen kuvista, osa on tietysti sotkua, mutta osa ei. Niin kertoo tarinan. Kertoo tarinan nimenomaan joko YouTubeen liittyen johonkin hauskaan koettu hetkeen liittyen, hauskoihin henkilöihin liittyen. Mihin tahansa. Laita tykkäystä ja hei, kiitos paljon kun katsoit. Tässä oli pikkasen tätä tarinaa. Jos olette toisessa osa, mistä mä kerron tästä vuodesta ja viime vuoden lopusta, niin arvostasin. Otta parhaat. Nähdään. Moikka.